Hei, minä olen Petrus Uderus ja tämä on Kysy mitä tahansa Petrukselta -sarja. Ask me anything. Se on ollut tässä jo jonkun aikaa YouTubella. Ja seuraava kysymys, semmoinen, että miten minä valmistaudun lauluun tai johonkin teokseen. Harvemmin enää teen nyt nykyään pitempiä teoksia, mutta lauluun. Että millä tavalla mä valmistaudun ja preppaan siihen. Mä hirveästi tykkään tuommoisista sanoista, mutta valmistautuminen on ehkä kaikkein paras sana siihen. No, tietysti ensimmäisenähän mä luen sen laulun sanat, koska musiikki itsessään on täysin neutraali. Siinä mielessä neutraali, että se on arvoista vapaa. Tietysti on semmoista musiikkia, joka joidenkin ihmisten mielestä on hyvin aggressiivista, ja sitten on johtuen siitä, että siinä on semmoisia rytmejä, jotka on nopeassa tahdissa. Mutta sitten on olemassa musiikkia, jossa on riitasointuja, jotka ei yksinkertaisesti kuulosta hyvältä. Niin siinä mielessä voi sanoa, että vaikka musiikki on sinänsä neutraalia, niin silläkin voi jollain tasolla ihmisen tunteisiin vaikuttaa joko kiihottavasti tai rauhoittavasti. Mutta minua kiinnostaa, kun mä kuitenkin laulan, en pelkästään esitä, mä en vaan joikaa, niin ne sanat kiinnostaa kaikkein eniten. Ja tässä tullaan nyt sitten siihen, että moni on kysynyt, että miten sinä voit laulaa tietynlaisia kappaleita, jos on tietynlaiset sanat. No kyllähän mullakin joku raja menee siinä, että mitä mä laulan. En mä voi laulaa mitään hyvän tavan vastaista. Sekin on tänä päivänä avoin keskustelulle, että mikä on hyvän tavan vastaista, koska se mikä oli 40 vuotta sitten hyvän tavan vastaista ei välttämättä enää ole tänä päivänä. Vaikka minä olisin eri mieltä, vaikka minä olisin sitä mieltä, että se on hyvän tavan vastaista, niin joku toinen on sitä mieltä, että no nykyään se on ihan normaalia ja niin poispäin. Niin on kappaleita, on lauluja, joita mä en halua laulaa yksinkertaisesti sen takia, koska ne tuntuu vastenmieliseltä ne sanat. Esimerkiksi en halua laulaa semmoisista asioista, jossa tavallaan mä asetun semmoisen asemaan, jossa mä olen esimerkiksi joku petturi tai pahantekijä tai aiheutan toiselle ihmiselle mielipahaa. No joku kysyy, että no missä lauluissa semmoisia. No esimerkiksi joku sellainen laulu, missä puhutaan niin kuin toisen ihmisen pettämisestä. Mä en haluaisi laulaa semmoista, koska se tuntuisi luonnottomalta ja jollakin tavalla vastenmieliseltä. En mä ymmärrä, mitä iloittavaa siinä on. Millään lailla. Semmoinen ihminen, joka siitä iloittaa, niin minun mielestä vähän kierrontunut. Niin se merkittää kaikkein eniten siis se, mitä niissä sanoissa sanotaan, mitä niissä kerrotaan ja onko niissä ei tarvitse olla välttämättä tarinaa. Koska jos se olisi pelkkä tarina, niin sitten sekin voisi olla tylsää. Mutta monesti lauluissa ei ole tietynlaista kronologista tarinaa, joka alkaa jostakin pisteestä A ja loppuu pisteeseen B. Siten, että kaikki laulut eivät ole siis tarinoita. On paljon sellaisia lauluja, missä vaan heitellään tämmöisiä mietteitä ilmaan ja siitä huolimatta ne voi olla hyvinkin rakentavia ja muuta. Ja itse asiassa, jos kaikki laulut olisi pelkkiä tarinoita, niin se voisi olla aika tylsää. Mutta se on se lähtökohta, että mun täytyy itse kokea se laulu sellaiseksi, että mä yhdyn siihen henkisesti, että mä olen samaa mieltä sen kanssa, sen laulun sanoman kanssa. Ja mä laulan paljon hengellistä musiikkia, mutta musiikkia ei voi rajata hengelliseen ja maalliseen musiikkiin sillä tavoin, että on oikein tai väärin laulaa pelkästään vaikka hengellistä musiikkia. Koska mikä sen hengellisen musiikin tarkoitus on? Se on alun perin tarkoitettu esimerkiksi Jumalan palvelusmenoon. Se on tiettyyn tilaan, tiettyyn hetkeen. Ja koko elämä ei voi olla Jumalan palvelusta muotomenoineen ja muuteen. Ei mitenkään. Niin sen takia meillä on paljon lauluja, jotka ei ole sinänsä hengellisiä, mutta niissä voi olla hyvin paljon, jotka kertovat esimerkiksi siitä, että ihminen niittää sitä, mitä se on kylvänyt.
niin sehän on hyvin hengellinen vertauskuva. Että sen, minkä jätät taaksesi, niin sen edestä siinä löydät. Kylvämisen ja niittämisen laki niin sanotusti. Teet toiselle sitä, mitä haluaisit itsellesi tehtävän. Se on hyvinkin hengellistä. Mä en pysty rajaamaan siten jotakin laulua. Muutenhan mä en laulaisi mitään muuta kuin hengellistä musiikkia. Niin, että, no, mä en pysty laulamaan tuota. Se riippuu siitä sen sisällöstä, siitä sanomasta. Että minkälainen se on, se kappale, ja minkälaisia teemoja siinä ylistetään tai sanotaan hyväksi, kehutaan. Se riippuu täysin niistä. Ja se on se lähtökohta. Sitten on sitä, että mä kuuntelen myös muiden laulajien laulamana niitä. Monesti mä saatan jonkun kappaleen kuunnella, en nyt rupea mainostamaan missä ohjelmassa, mutta mä käytän iTunesista, Applen iTunesista, koska siitä on helppo, sä voit imuroida sen kappaleen itselle ja kuunnella sitä silloinkin, kun verkko on huono, niin mä saatan sitten, jos sieltä löytyy, niin sen saman kappaleen kuunnella monen laulajan laulamana. Ja mä sitten sieltä kuuntelen, että miten joku on laulannut sen biisin, niin miten se on esimerkiksi fraseerannut. Tämä on hyvin tärkeää, kun laulaa musiikkia, jossa et laula omalla äidinkielelläsi. Esimerkiksi kun lauloin venäläisiä lauluja tai ukrainalaisia lauluja. Se on äärimmäisen tärkeää, että sä kuulet natiivin, eli sellaisen henkilön, joka puhuu äidinkielenä sitä kieltä laulamalla sen kappaleen. Se on aivan eri asia kuin sitten jonkun, joka on opetellut sen ja ei puhu äidinkielenä. Se on yksi mun tapa valmistautua laulamaan jotakin kappaletta, että mä kuuntelen muiden laulajien laulamana. Näyttelijäthän sanoo, että ne ei ole katsonut jotain vanhaa versiota jostakin elokuvasta sen takia, kun he eivät halunneet niin kuin saada mitään ennakkokäsityksiä siihen tuotokseen, mutta ei se nyt mene ihan sillä tavalla, että tässä jokainen keksii pyörän joka kerta uudelleen, kun ne laulaa jonkun laulu. Ei se vaan mene sillä tavalla. Se on aika mun mielestä megalomaanista ajatella sillä tavalla, että no, mä oon nyt niin erikoinen, että kun mä en halua kuulla kenenkään muun laulamana tuolta, kun mä haluan sitten sen oman version tehdä. Eihän se poissulje millään lailla sitä, että sä kuuntelet, miten muut ovat sen tehneet. Ja sitten laulat sen itse. Mun mielestä aika paljon on opittavaa minulla ainakin muilta laulajilta. Ja mä oon kiinnostunut siitä, että miten he musiikillisesti tekevät sen asian. Se on toinen asia, miten mä valmistaudun, eli kuuntelen muiden tekemään musiikkia. Ja sitten on tietysti se, että siellä ennen varsinaista ensimmäistä kertaa, kun joku laulu esitetään, niin sehän pitää käydä pianistin kanssa, korrepetiittorin kanssa. Pitää käydä läpi useita kertoja ennen kuin se mennään esittämään, niin siinä sitten kuulette, että pianistilla on mielipiteitä siitä, että miten tämä pitäisi tehdä. Ja tuossa voit ottaa semmoisia vapauksia, koska se musiikki kuitenkin jonkun verran elää. Ja jokaisella on jonkunlainen tulkinta siitä. Ja kuuluuko se tähän lauluperinteeseen, kun semmoistakin on olemassa klassisessa musiikissa lauluperinteitä. Niin voitko sinä laulaa tuolla tavalla? Ja voitko ottaa niitä ja niitä vapauksia? Niin siinä on semmoinen niin kuin 3 vaihetta tuossa laulun valmistautumisessa, uuden laulun ottamisessa omaan ohjelmistoon tai niin sanotusti haltuun, jos näin voi sanoa. Ja sitten kun sitä tarpeeksi kauan on tehnyt, niin se aina rupeaa tuntuva enemmän omalta ja niin poispäin. Ja monta kappaletta on ollut semmoistakin, mitä mä en ole hirveän monesta laulusta ajatellut, mistä on tullut myöhemmin sitten, että jopa minun oma suosikki. Mä en voi sanoa, että mulla on jotakin tiettyjä suosikkikappaleita, kun kaikki mitä mä laulan, mä todella haluan laulaa niitä. Että en väkisin kyllä laula mitään. Niin monta kappaletta on ollut sellaista, että mä oon vaan ajatellut, että no moni muu on tuon tehnyt jo ja tuskinpa kukaan haluaa minun laulamana kuulla sitä. Niin sitten jälkikäteen mä oon ajatellut, että olisinpa laulannut aikaisemminkin tuon, niin esimerkiksi yleisövinkeistä, jota teiltä on tullut, niin on muutama laulu saanut alkunsa sillä tavalla, että mä ajattelin, hei, voisitko sä laulaa tuo? Ja mä ajattelin, no en ole kyllä koskaan edes ajatellut, että mä voisin tuon laulaa. Ja sitten siitä on muodostunut semmoinen oma kappale, jos nyt mikään kappale voi olla oma. Säveltäjällä ehkä on suurin oikeus siihen, kun se on sen luonut, ja sitten muut tulkitsee sitä sen säveltäjän tekemään teosta, mutta paljon on ollut semmoista, että
Mm. Että moni ihminen on sanonut, että että laulapa tämä, että tuo saattaisi sopia sulle. Ja ei voi sanoa omien ennakkoluulen takia, vaan ihan puhtaasti on ajatellut, että ehkä ketään ei kiinnosta. Tällä laululla ei ole kuulijakuntaa, että se ei välttämättä kiinnosta ja olen erehtynyt sitten siinä. Se on ollut mukava havaita. Tämmöisiä mietteitä tällä kertaa tästä valmistautumisesta. Kiitos.